Niin, sulla on pussi kahvia kädessä, mutta tää ei ole tehty silleen, että otettu valmis kahvi, lyöty siihen oma label päälle. Tuu kattoo, miten tää kahvi on tehty. Tällaista vihreät kahvipapua. SOG, eli nämä kasvaa nämä kahvipavut 900 ja 1500 metrin välillä. Kirurga laatu. 11,6 eli 8 ja 12 välillä pitää siellä. Se oli hyvä. Otetaan sitten 4 kilon paatu tästä näin. 4 kiloa. Tää pitää laittaa vielä niskaan tästä näin. Lähdetään vaan. Lämpötilat tulee oikeassa. Apretarle ahora. El otro. Close it. Tiro. Täällä näin. There you go! Tää näkee väri vähän vaihtunut jo. Alkaa maa. Pikkasen liian kuumalla paahilla, niin laitetaan vähän lämpötiloita saa. Aika paljon aikaa tunnelmaa, aika loppusuora. 206 asteeseen päästään tässä näin, niin tapahtuu seuraavaa. Oi, siellä ne on. Mä kuulin, että näistä on hyvä maistaa. Tässä vaiheessa, jos ei maistu hyvältä tästä, niin ei se maistu siellä kupissakaan. Maistuu hyvä. Meillä on 2 minuuttia hiilennetty. Otetaan vielä hetken olla sitten 3 minuuttia, niin hykästää tosta ja laitetaan lahdelta haluttiin. 3 minuuttia täynnä. Siinä on ensimmäinen paah. Niin, toinen erä. Now you can press the button. Right. Hey, we need another rose master. Yes. Excellent. You see? Get it there. Yeah, you get it there. Perfect. Say it was. This one. Yeah, and that one I like it. Yeah. Täällä on viimeinen, eli 4 kiloa jokainen paakko. Ja näistä paaktaessa hävii semmonen 15% painosta, niin nyt meillä on se pikkasen yli 25 kiloa vaatia. Ahdettu, laitetaan patusäkki kiinni, niin pysyy siellä ilman kiinni. Noin. 4 kiloa, semmonen 26 kiloa. Seuraavaksi nää lepää täällä 3-5 päivää, jonka jälkeen ne vasta sitten jauhetaan. Sitten laitetaan pussiin. Ja nyt se on sinulla pussissa. Nyt on aika nauttia hyvien tyyppien lahtelaisesta kahvista.